Ja he pelivät taas täällä Espoir 3 ja kuulkaas nyt jatketaan Sims 3. Niin, viimeksi saatiin kuulkaas Aade Salokorpi kyläilemään meille. Niin, Espoir on työtön, jos en aivan muista väärin, kyllä se on työtön. Ja niin meillä on aivan kauhean huono hygienia. Rakko Espoir voisi kuulla sulta heräilemään. Aade taas heidän nukkumaan, se on ihan fine. Nukkukoot siellä ihan keskenään. Meidän piti hankkia tänään se työ, ja mehän sovittiin, tai siis me ei nyt ole vielä mitään sovittu, vaan siis siellä kommenteissa meikäläinen kyseli teitä, ja tuolle yksityisesti ammatille tuli todella paljon niin kuin haluntaa, tai siis semmoista hyväksyntää. Jutellaan säästä, koska sää on aina, saatat palan kakkua, niinkö? Aadalki on tämmönen yhtä lailla terveellinen ruokavalio, että aamupalaksi kakkua ja sitten tuonne niin myöhemmäksi alkaa jotain. Nonni, kuulkaas, siinä on nyt Espoir ja Aada pääsee vähän flirttailemaan ja sillä aikaa me voitais tarjota kuulkaas brunssi. Ei kun me otetaan, meillä ei ole Aada, veitkö sä meidän viimeisen kakun palan, herra jumala, me syödään kyllä. Me vedetään tuo Aadan kakku tuosta pois. Jätkää lähtee vessaan. Se vessa ei toimi. Espoir taas rikkoi sen äsken. Musta vähän vaikutti siltä. No kyllä se näyttää ihan hyvin toimimaan. Milloinkaan me viimeksi me ollaan luettu lehteä oikeesti? Täällä on todella paljon vanhoja lehtiäkin. Missä vielä päivän lehti on? Täällä on... Täällä on kolme vanhaa... Tässä on uusi lehti, no niin. Espoir avasi. No niin, siellä tulee. Onko täällä se vielä auki? On siinä yksityisesti väli. Me aloitetaan siitä. Maailman julmapaikka, jossa vaara vaani joka nurkan takana. Tässä säättömässä maailmassakin yksityisesti yrittävät pitää puolensa ja saalistavat tuhmureita tehdäkseen maailmasta paremman paikan tavallisille kansalaisille. Poliisiltauksille kaivataan aika ajan lisäapua. Hyväksuura. Tää voi olla ihan mielenkiintoinen. Päästään käyttämään hoksottimiamme varmaankin jossain vaiheessa. Meillä on vapaat työtunnit, eli siis meillä on vähän niinku free time nyt. Meillä on... Me tarvitaan ansaitaan 275 viikossa, se on ihan... Ihan ok. Meillä on näköjään erittäin vähän rahaa. Me tarvitaan toi tietokone, Espoir halusikin sitä äsken tuossa yöllä jo, mutta... Se lähti pois. No, mut hei, nyt jos meillä on... Meillä ei ole mitään hommia, sitten voidaan siivota kuulkaas nämä. Hei, Aada... aiot sä jäädä tänne koko päiväksi nyt mukaan? Pistän sitä nyt jäähyväispuusuun ja niin lähetään kuulkaas hommiin, noin. Nyt on hommat hoidossa ja niin, missäs täällä on? Missä täällä on poliisiasema? Haluaisin tietää. Siellä on virastokeskus. Poliisilaitos. Auta poliis... Hankit tapaus yksityisetsivänä. Se voi olla... Tää on varmasti aika mielenkiintoista. Tästä kuulkaa lähtee meidän uusi urapolkumme. Sä voitte vaikka siivota pissalätäköön tosta, kuulkaas koko lattiapaton, se voi olla ihan kiva homma. Ei kun jätkä vaan menee kattoo TV:tä, niinkö? Mitäs jätkä, kukas täällä on? Mitä ihmettä, täällä on joku avantouimari täällä, herran jumala. Really mate, really? Siltä näyttää. Saataiskohan me joku jopio tässä vaiheessa vai pitäisikö me vaan niinku hang out tää eka päivä? Sieltä tuli juorujen ongintaa. Antero Jurva halusi, että jostakusta tongittaisiin esiin mehukkaita juoruja. Ennen hommiin ryhtymistä olisi varmasti parasta jutella kasvatuksen asiakkaan kanssa, jos hän tietää jotain, mitä ei halunnut kertoa puhelimessa. Ahaa, kuka on Antero Jurva? Eli me päästään johonkin niinku uutisalaa tähän samalla. Työkokemusta ja simoleona hyväksytään tapaus. Mennään juorujen ongintamaan raportoimaan. Onko se nyt noin helppo vai? Mä vaan mennään sen luokse ja painan raportoi ja sitten Espoir hoitaa homman. Näinkö helppo yksityiset vielä ammatti on? Herran jumala, Antero Jurva on meidän lomamajassa. Mehän voidaan boostata sitä yhden kybällä, jos olisi jotain rikollista toimintaa suorittelemassa täällä. Kun se Antero Jurva on, siltähän se näyttää. Varmaan erinomaista ruokaa täällä. Mä oon pistetty tuosta vähän paremmat tasosta ruokaa, kuulkaas. Nyt siellä on oikein hyvä laatuisia burgereita. No niin, siellä on nyt parempaa ruokaa taas. Onks tää nyt näin epä... Niinku... No niin. Eli Antero Jurva, what up dude? Mennäänkö mä vaan juttelemaan tähän ja raportoimaan jotain? Hoituuks se näin? Okei.
Juoren onginta. Antero Yuva oli ilmeisesti vakuuttunut siitä, että Akoni kahdelle pelasi paikallisen rikollisen pussiin. Antero aikoikin kuulemma suorittaa kansalaispidätyksen, mutta kaipasi ensin todisteita väitteensä tueksi. Parasta tutkia epäilyn postit ja tuonkin sitten roskattavan kotona. No tehdään kuule niin, eli tutkiseminen Akoni kahdelle postit ja tongi hänen roskaastensa. No, missä tämä herra asuu? Täällä on joku. Kuinka kaukana tää on? Mitä asuuks se meidän... Mikä tässä on? Käy perhe Los Amigos luola. Asuuks se rikollinen meidän naapurissa, herran jumala? Eikö siinä se roskaasti ja ei, etpäs käykään missään, kun meet sinne etsit roskista johtolankoja. Ja meidän pitäis varmaan postitkin tsekata tästä. No niin, Esporhea! Herran jumala! Espor! Onks sulla... Mitäs ihmettä? Espor leikkasi hiukset pois ja tota noin, niin pisti kuule niinku lakiin päähän. Minnekäs Espor sun hiukset katos? Okei. Tota, ei me tehty mitään. Jos sä olisit arvanneen sinun noinkin vähän roskia, niin he tuskin olisivat heittäneet roskiin näin paljon arkaluutansa tietoa. Näillähän voisi vaikka kiristää roskien omistajaa, jos siis ei sattuisi arvostamaan heitä ystävinä. No niinpä, siis niinku meidän naapurissa vaan asuvat. No, joo, tämähän oli nyt aika mukava. Mukava yllätys, että siellä on jotain rikollisia tuossa meidän naapurissa, kuulkaas. Okei, no mut heitä on loistava, että meillä on luistava työaika tai vapaat työtunnit, niin saadaan kuulkaas päättää ihan miten tehdään näitä hommia. Tarvitsee muiden varassa hoitaa. Mua vaan häiritsee erittäin paljon toi meidän työasu. Pystytäänkö me niinku muokkaamaan sitä työasua? Tää oli aika hämmentävä kokemus mun mielestä tämä. Nimittäin hommat alkoi ihan suoraan, että niinku ei mitään. Alkoi aivan heti kaikki jutut. Voidaan opetetaan pupelle istumista. Istumista, koska se on aika hieno asia. Se ei ehkä toimi noin, se pitää opettaa silleen, että no kato, se meni istumaan. Oisko se oppinut sen vielä? Sun pitää alata herkkupala nyt. Hyvä. Juu. Noin menee. Erinomaista toimintaa, Espoor. Puppe oppi istumaan. Oho, noinko helppoa. Wow. Mut hei. Me mennään koisimaan tästä näin. Ja tota niin... tää oli Simsi tältä päivältä. Tuli erittäin lyhyt video jostain syystä. Mä en tiedä miksi. Normaalisti mulla kuluu paljon pidempään. Mut hei, tykkääkää videosta, kommentoikaa, tietäkää meikäläisen kanavan, jos toivon, sinun tietäkää Spokolmen Facebook, Twitter, sivut. Ei vaan muuta, minä Spokolmen, näkemme ensi kuulemisiin, moi moi!